Sunnuntai-aamuna aurinko paistoi. Äiti! Äiti! Mennäänkö me tänään sinne retkelle? Joo, mennään. Mutta meillä on vielä vähän työt kesken. Saanko minä ottaa sen eväskorin? Liisakin tulee. Ja tämä naapurityttö. Vai tulee nekin? No, ota. Ihana. Minä menen jo tänne valmiiksi. Minä laitan tämän eväskorin ja sitten minä huudan. Varsikseen kiusasin äitiä, ette muistaisi mikä se naapurityttö on. Se on Sirkka. Joskus on ihana kiusata aikuisia. Voi ei. Tytöt! Tulkaa mulla eväitä. Iskä ja äitikin tulee sitten. Kumpi ekana? Minä menen kunkkaamalla. Ja minä tulen hyppimällä. Siellä on ihania eväitä. Saadaanko me maistaa niitä? Saatte tietenkin. Minä rupean näin tönkimään täältä, jolla on vaikka mitä ihanaa. Ja täällä. Ja tytöt olivat päällään korissa. Kun navetan takaa alkoi kuulua. Minua vanhaa karjua pitää täällä paskalaarissa. Tänään minä menen oikein karkaan täältä. Joo. Ja siellä on helppoja uhreja. Ja tytöllä on eväskori. Täytyy tehdä sotasuunnitelma. Ihan haisee tiikeriika kuljaa pipareille. Hei, se on meidän karju, tulkaa äkkiä, lähdetään pakoon. Mutta tuossa on tuo suuri kivi, me ei päästä sinne. Nyt on pakko päästä, tulkaa. Ai apua, pelottaa. Oi, katsokaa, sieltä se tulee. Eihän tämä riitä minulle. Täytyy antaa vähän opetusta noille lekkoille. Jäätte päiväksi sinne. Minua et ole pesseet pitkään aikaa. Olen niin, että takapuolestakin kakka työntyy. Kyllä olisi syytä ruveta pesemään. On tämä merkillistä. Ja siinä se mokoma huitteli ja tyttöjä pelotti. Kunnes isä. Tytöt! No minne ne nyt meni? Meidän piti lähteä naapuriin kylään. Tytöt! No hyvänen aika. Vanha karju. Mitä sinä siinä? Oot taas karannut. Elää minulle uhittele. Justiinsa siitä sinne takaisin. Heti. Älkää lapsia pelottele mokomai. Voi taivaan taattu. Tulukehan tytöt pois sieltä. Minä tuun auttamaan. Ei kun on niin kehti, että en minä
Laskeutukohan itse. Oi, kyllä me tullaan. Mennäänkö me nyt sinne kylään? Mennään. Oottako työ kunnossa? Ollaan me, mutta pelotti. Äiti meni jo naapuriin, mennään myö perässä. Ja sinne ne meni. Mutta Untamo oli yksin kotona. Pikkuveli oli ulkona käymässä. Oitsi. Tiedättekö työ mikä on tupakki? Se on semmonen pätkä, joka hörvää. Mäpä kahtele, onko isällä jäänyt jonnekin tupakki. Ei oo kuin kahvepannu, pata, kahvemylly. Minä on nähnyt, miten ne niitä tekee. Oh, tuostapa minä otan vähän sanomalehteä. Joo, ja tuolta otan vähän hirren välistä sammalta. Tämä on hauskaa. Mistä minä tähän tuleen saisin? Pitää ottaa tuosta kotiin kiinni. Tuolta minä otan tuota pää alta tuleen tuon tupakki. Oikao! Uskokaa, että älkää ikinä kyllä polluta enää. Kaikenlaista savunpöperöä ne vettävät. Tätä ei kerrota äitille ja isälle. Saisin kyllä selkään. Ja niin. Vuodet kuluivat. Ja elämä jatkui samanlaisena. Arkipäivät tehtiin töitä. Lapset olivat mukana. Lauantai-iltana työt vähenivät ja sunnuntaina levättiin.